No niin, tässä videossa me mennään Mönkijällä skeittilaudan kyydissä. Niin kovaa kuin Mönkijä vaan kulkee. Tää on modattu skeittilauta, jossa on ostoskäyryrenkaat. Ja tässä on meidän hullu pikku Mönkijä. No niin, nyt on Viljo kyydissä. Pidä kiinni. Ajetaan eka vähän hiljempaa. Okei, mistä mä pidän kiinni? Ajetaan eka vähän hiljempaa. Joo. Miten mä en saata kameraa? Toivottavasti en tipu tästä. Kovempaa vaan. Oi! Vitsi, tää menee kovaa! Pistän tuota kuvaamaan. Valmiin! Joo. Vitsi, tää rupes keulimaan! Hei! Iljanne! Älkää tipuun! Vitsi, tää rupes keulimaan kun me lähettiin. No niin, nyt mä menen tuota kyytiin ja Viljo ajaa.